Korselan 11 ylivoimamaalia 16 maalista SM-liiga jäillä. YV on hänen vastuussa. Varmasti reaktion yleisöltä kuulette. Jarkko Ruutu, olisiko hän nyt sitten ratkaisija? Olisiko sieltä se rysty kaivettu esiin? Mikä on homman nimi? Ei vieläkään ja sinne menee. Jarkko Ruutu täräyttää kiekon häkkiä ja näin nähdään ensimmäinen osuma tähän voittolaukauskilpailuun. Ja nyt on sitten Rautiainen kovan paikan edessä. Kaksi kertaa mies on missannut ja nyt vaaditaan. Haaste on heitetty 36-vuotiaan Ruudun suunnasta 19-vuotiaan Nurmijärveltä lähtöisin olevan Rautiaisen niskaan. Ja mikä on Rautiaisen ratkaisu? Ja ei vieläkään. Kilpeläinen torjuu itsensä sankariksi tässä voittolaukauskilpailussa ja Jarkko Ruutu tekee sen jälleen.